Niin kuten varmaan jo huomaattekin tästä keltaisesta tekstistä, siinä lukee Happy New Year. Tosiaan tänään on 1. tammikuuta 2015. Eilen oli uuden vuoden juhlat. Ja mä kuvaan tän aika myöhään, 22.16, eli 16 yli 10. Ja tää on varmaan YouTubessa myöhemmin. Mut tosiaan nyt mä pelaan tätä hardcore YouTube-maailmaa, eli Minecraft Hardcore Let's Playtä. Ja tää on tosiaan osa 11, jos mä en sitä äsken sanonut. Mitä? Apua, hui vitsit, mä pelästyin. Mitä? Hei, tuolla näkee oreja. Tuolla on timanttia. Yes. Tuolla on timanttia. Tuolla. Mä vannon, että tää ei oo mikään X-ray. Voitte vaikka katsoa tosta. Vanilla lukee tuolla. Mut mä vaan ihmettelen, että miksi tää tällaiseksi. Tällä jo. Ahaa, nyt mä tiedän, että tuolla on timanttia. Yes. Mitä? No, me hakee noi timantit nyt. Miten tää voi olla mahdollista? Mä lataan tän uusiksi. Nonni. Hyvä. Mut onneksi mä muistan, että ne timantit oli tuolla, mut ei oo tuolla, mut ei oikeesti ollut mikään extra. Jossain täällä. Kohta pitäisi varmaan löytyä tuolta ihan bedrockista asti. Vähän siisti, jos mä saisin ne. Moikka. Jos ihmettelette, että miksi mä en kuvannut sitä loppuun, sitä kaivamista, niin se johtuu siitä, että mä halusin nähdä, että oliko siellä niitä timantteja varmasti, enkä mä löytänyt. Mä taisin sitten mennä väärään paikkaan. Mut nyt mä kuitenkin tällaista kirjaa on kirjoittamassa. Ja mä oon tehnyt tällaisen. Tänään minulle kävi outoja asioita Minecraftissa. Ensin huomasin, että näin taloni läpi kanjonin, jonka alimmassa kerroksessa oli timanttia. En valitettavasti päässyt liikkumaan sinne, koska se oli jonkin sortin bugi. Sen jälkeen menin maahani uudestaan, mutta silloin skinini oli todella outo. Koitin mennä maahani vielä uudestaan, mutta skinini oli vieläkin outo. Ja jos ihmettelette, että miksi te ette nähnyt mun skinia, niin mulla tuli sellainen fail, että mä lopetin sen vahingossa mun kuvauksen. Kun mulla on noi nuolinäppäimet sen kuvauksen aloittaja lopettaa, niin sit mä vahingossa niistä painoin. Mutta kuitenkin mun skini on niinku tällainen. Ihan outo.
että pitäisi olla niinku sikamieszombi ja ei todellakaan tällainen leijuva tyyppi. Mut kuitenkin sellaista. Mä oon pahoillani, mä en tän päivän jaksoon keksinyt mitään maailman kiinnostavinta, koska mulla on niin vähän aikaa. Niin mä nyt teen tässä jotain randomia teen, koska täytyyhän tässä maassa selviytyä jotenkin. Paitsi, ehkä tää ei sittenkään mennyt ihan surkeasti. Mä käyn vielä katsomassa että mä otan varmaan on kurpitsa mukana, hyvä. Ja miten mulla on armorit päällä eikä se näytä niitä? Tuopa on outoa. Joo, ei näytä. Tosi outo juttu. Mutta joo, ei tainnut tulla ihan surkeita reissua tästä sen takia, koska mä ajattelin mennä sittenkin tonne kylään. Mähän tajusin se vasta äsken, että mä olin löytänyt kylään tuolta yhdessä jaksossa. Menen sinne jotain vaihtaa. Ja mä annan niille niiden omia viljoja, niin sit saa vähän jotain vaihdettua. Oliko se täällä varmasti? Tuolla ainakin kaivo. Joo, kyllä se kyllä tuolla vaan oli. Tuolla se möllöttää. Ja noita luoliakin on. En mä tonne nyt uskaltaudu. Ehkä joskus toisten, mut en nyt. Katsotaanpas mitä noi kyläläiset sanoo. Ilahtuuko ne mun vierailusta? Ai niin joo, tää ei ollut vielä kypsä. Katsotaanpa, että saaks mä näitä jotain vaihdettua. Se olisi siisti, jos niillä olisi joku tarjous, että vaihdettaisiin jonkin timanttihakkuun tai johonkin. Sitä mä tarttisin. Ei, kiitos. Mitä? Mitä? Lammas työntää niinku kyläläistä, aika random tapaus. Kiva, miten tonne pääsee hyppäämällä. Nää kyläläisten talot on tosi viisaita. Kuka haluaa sen kotinsa ruohoa? Tai siis omaa kotinsa ruohoa? Mä en ainakaan. Hetkinen. Nää ovetkin on väärinpäin. Nää on laitettu sisäpäin, vaikka pitäisi olla ulkoa päin laitettu. Hyvä kyläläiset. Te ette ikinä opi. Katoinko mä jotain? Hei, älä juokse pakoon. Katoin jo. Nää sepättä haluaa aina jotain. Katsotaan nyt kuitenkin. Joo, hiiltä. Nää tarvitsee yleensä hiiltä, noi sepät. Paperia. Ai niin joo, noithan oli niinku muitakin tarjouksia. Mä unohdin se. Ei ole hyviä. Ei mitään lapioita, kun mä haluan hakun. Kumpa täällä olisi joku, joka ehdottaisi hakkua? Tämä taisi jo kattoa. Neljästä emeraldista yksi kypärä, no ei todellakaan. Hirveet huijarikauppa. Mitä? Näkymättömiä kanoja. Mitä? Toi tosiaan on näkymätön kano.
Toi on jo aika outoa. Mitä? Siis toi on oikeesti näkymätön kana. Mitä? Mitä? Tää on jo outo. Tällainen skini. Näkymättömiä kanoja. Nää mä jo katoin. Jos, onks nää? Nääkin mä jo katoin. Miten ne ehtii noin nopeasti? Täältä mä en oo kattonut, vai onks tää sama? Ei kun tää on vielä kalliimpi tyyppi. Toi on halvempi. Miten noilla on niinku suunnilleen samat tarjoukset? Se ois siisti, jos ois tota... Ois tota... Suunnilleen samat tarjoukset. Minkä kirjan se mulle antais? Vesimieltymys, joo, mahtavaa. No nyt mä en pääse ovesta, no niin pääsinpä. Tää on tosiaankin harmillista, kun kukaan ei vaihda timanttihakkua. Täällä mä en... Hei, ai niin joo. Kyläshän on aina aarteita. Mä unohdin sen. Mitä? Täällä on joku kana. Tää on oikeesti outoa. Mä voisin tän jakson nimeksi laittaa jotain... Joku buki. Bukihommeli tai joku sellainen. En mä tiiä. Tää on oikeesti niin outoa. Näkymättömiä kanoja ja... Sillain. Mutta joo. Mä taidan nyt paremman puutteessa tän jakson lopettaa tähän tosiaan. Mä vielä ton... Yritän edes etsiä sitä patapaikkaa tai sitä, missä on ne arkut. Sitten mä sanon moikka. Hetkinen, tuolla se taitaa olla. Joo, tuolla on ainakin kirjahyllyjä. Kiitos, mä tarttisinkin kirjahyllyjä. Joo, että mä tarttisinkin kirjahyllyä. Kiitos. Tää onkin hyödyllistä. No niin, mä en tainnut löytää sitä majapaikkaa. Tai siis sitä, missä on niitä arkka, siis se arkku. Mutta mä voin silti sanoa, että moro. Nähdään sitten taas jälleen kerran ensi jaksossa. Ja vielä tosta äkkiä kurkkaa. Onks tää sama? Joo, tosiaan moikka.